Tervetuloa, tervetuloa. Terve. No niin, Silvia, Joo. milloin viimeksi sä olit sairas? En muista, mutta luulen, Joo. että Milloin vuodeksi sitten. viimeksi sä olit sairas? Joo. En muista. Mä en Joo. muista. Joo. Hyvä Vuosi. vastaus. Vuosi sitten. Joo, ehkä tai muistaakseni. Muistaakseni. Joo. Muistaakseni. Joo, olin. Me olin sairas. Sairas, joo. Last year, vuosi sitten. Vuosi sitten, kyllä. Vuosi sitten. Mikä sulla oli? Kuumetta. Mulla oliko oli flunssa? Joo, flunssa. Joo, joo. Sana. Mulla oli flunssa. Hyvä. Mulla oli flunssa. Pieni flunssa. Pieni flunssa. Joo. Kyllä. Kuumetta ja joo, ei mitään vakavaa. Ei. Ei. Joo. Pieni kuumetta flunssa. Ja... Kyllä. Joo. Mitä ja muuta? Päänsärki. Päänsärki. Päänsärkyä ja kuumetta. Joo. Ja kurkku. Oli kipeä. Kurkkukipua. Kurkkukipua. Kyllä. Mulla oli kurkku kipeä tai sitten mulla oli kurkku kipua. Mulla oli kurkku kipua. Joo. Kyllä, kuumetta ja oliko yskä? Ei. Joo, tietysti. Oli. Joo. Joo. Mulla oli yskä, joo. Oli yskä ja kaikki flunssan oireet. Joo. Joo, kyllä. Mutta yskä. Pieni flunssa ja vain 3 päivää. Joo. Joo, sä olit sairas vain 3 päivää. Joo. Joo. Mä olin sairas vain 3 päivää. Okei. Kävitkö sä lääkärissä? Kävin lääkärille. Joo, lääkärillä, lääkärissä. Joo. Okei. Kyllä. Koska me tarvin töihin. Joo. Paperin. Poissaoloviesti. Ei. Ei, sairaslomaa. Joo, tuon sairauslomatodistus. Sairauslomatodistuksen. Joo, kyllä. Ei, poissaoloviesti. Sinä kirjoitat esimerkiksi tekstiviestin. Ah, okei. Joo, että hei, anteeksi, mä en tule tänään töihin, koska olen sairas. Tämä on poissaoloviesti. Joo. Ja toi paperi on todistus. Sairauslomatodistus. Mm-hmm. Joo. Okei. Hyvä. No entä Nara? Kiitos, Silvia. Entä Kiitos. Nara? Joo. Milloin viimeksi sä olit sairas? Viimeksi. Last time. Viime kuukautta. Maaliskuuta. Joo, viimeksi. Tai siis mä olin sairas. Olin sairas. Mä olin viime sairas. Kuussa. Joo, viime kuussa. Maaliskuussa, kyllä. Joo, mikä sulla oli? Mulla on flunssa. Joo, mulla oli mulla flunssa. Oli flunssa. Oli flunssa. Pää kipeä. Joo. Oli kuumetta. Oli vähän yskä. Yskä, vähän yskä. Joo. Vähän yskä. Kuumetta, pää kipeä, vähän yskä. Oliko nuha? Nuha. Joo. Joo, oli nuha. Nuha, kyllä. Oliko korona? Ei. No, ei kävitkö korona. Sä koronatestissä? Kävitkö?
koronatestissä? Ei, ei. Okei, no niin, joo. Kyllä, kyllä. Oli flunssa, oli flunssa. Joo, hyvä. Kävitkö sä lääkärissä, Nara? Ei. Kävitkö? Joo. Mulla joskus flunssa, mä ei kävin lääkärissä, mä kotona. Joo, kun mulla on flunssa. Jäädä kotona. Joo, mä en käy lääkärissä tai lääkärillä, mä jään kotiin. Jään kotiin. Joo. Yksi päiväksi, viikoksi. 4-5 päivää. No niin, joo. 4 tai 5 päiväksi jään kotiin. Joo. Ei, jään ei kotiin. Mene työhön. Joo, joo. Jään kotiin, no vaikka 5 päiväksi. Joo. Kyllä. 5 päivää olen kotona. Joo, en mene töihin. En mene töihin. Oho. Töihin. Kyllä. Jään kotiin. Mihin kotiin? Joo. Jäädä mihin kotiin? Kyllä. Hyvä. Miten nyt voit, Nara? Miten sä voit nyt? Miten sä voit nyt? Voin. Joo, oletko terve vai oletko sairas? Joo, mä terve. Joo, mä voin hyvin. Voin hyvin. Joo, eli olen terve. Olen joo. Terve. Mä nyt. Voin hyvin, olen terve nyt. Kyllä. No entäs Silve, miten sä voit nyt? Olen terve. Olen terve. Joo, onneksi. Jo. Yes. Onneksi. Ihan yes. Yeah. Olen terve. Mä voin hyvin. Hyvä. Okei. Sun ystävä on sairas. Mitä sä puhut hänelle? Parane pian. Hyvä. Joo. Parane pian. Tai tarvitsitko apua, vai voisinko auttaa sinua? Kyllä. Ensin minä kirjoitan, että parane pian tai paranemista. Paranemista. Kenelle? Kenelle paranemista? Sulle. Joo, sinulle. Sulle. Sulle. Sinulle, sulle paranemista, kyllä. Tai pikaista. Pikaista. Joo. Mulle. Tosi pieni tämä, mikä, siis pikaista, eli nopeasti. Nopeasti parane pian. Pikaista paranemista. Pikaista paranemista, eli parane pian nopeasti, joo, huomenna. Pikaista paranemista, kyllä. Joo, mitä muuta, Silvia, mitä sä puhut ystävällesi? Me voin mennä apteekkiin. Tarvitsitko? Joo. Miksi apteekkiin? Joo, tarvitko? Tarvitko? Mitä? En tiedä. Lääkettä. Lääkettä, joo. Tarvitko lääkettä? Joo. Onko sulla purana? Onko sulla purana kotona? Joo. Aspiriini. Kyllä, joo. Tai panatolle ja parasetamolle, joo, purana. Tarvitko lääkettä? Joo. Tarvitko lääkettä? Okei. Entä miksi kauppa? Miksi kauppa? Jos ystävä on sairas. Joo. Joo. Ja mitä? Tarvitko ruokaa?
No niin, joo. Tarvitko mitään ruokaa? Tarvitko mitään ruokaa? Joo. Esimerkiksi mitä ruokaa? Keittoa. Keittoa. Ai jaa, valmista keittoa. Joo. Ehkä sä teet. Joo, sä laitat keittoa. No niin, mä laitan keittoa, kyllä. Mä laitan keittoa sulle. Sinulle. Joo, sinulle, sulle, kyllä. Laitan keittoa sulle. Joo, hyvä. Tai juoma esimerkiksi, mitä? Teetä. Teetä, joo, tai vettä, mitä? Teetä. Mehua. Joo. Joo. Mehua, joo, oranssi mehua. Kyllä. Nyt esimerkiksi tämä ostaa sana ja plus kysymys. Minä. Mitä minä? Mitä ostanko? Sä kysyt? Ostanko? Joo. Ostanko? Ostanko sinulle mehua? Hyvä. Ostanko sulle mehua? Tai teetä. Tai teetä, joo. Sitruunaa, hunajaa, koska yskä ja kurkku kipeä. Kyllä. Okei. Okay. Hyvä. Entä hei? Entä tämä? Terveysasema, kalenteri, eli mitä? Okei. Hyvä sana on. Okei, okay, Silvia, puhu vaan. Me voin... I don't remember. Kato, tämä on, voi olla lääkäriaika. Lääkäriaika. Ja varataan lääkäriaikaa. Joo. Onko, kysy, onko... sä voit soittaa. Ei. Kato, onko mitä? Onko kenellä? Onko? Lääkärille? Ei. Sä kysyt ystävältä, sun ystävältä. Onko? Onko sulla lääkäriaikaa? No niin, onko sulla lääkäriaikaa? Okay. Joo. Sorry, anteeksi. Ei mitään. Onko sulla lääkäriaika? Mm-hmm. Joo, sä kysyt sun ystävältä. Joo. Onko sulla aika sanoa, varattu? Minä voin ajaa sulle autolla lääkärille. Ja mä voin viedä. Vied. Mä voin viedä sinut. Mm-hmm. Joo. Voin viedä sinut lääkärille tai sitten terveysasemalle. Joo, lääkärille tai terveysasemalle. Sä pääset mun kyytiin. Kyyti. Sulla on auto. Joo. Ja sä puhut sun ystävälle. Sinä pääset minun kyytiin. Joo. Hetki pieni, mä kirjoitan. Mä voin viedä sinut terveysasemalle. Sä pääset mun kyytiin. Kyyti, eli sulla on auto. Sä ajat autoa ja sun ystävä sairas on myös sun autossa. Joo, mene sun autolla lääkärille. Okei, hyvä. Nara. Joo. Nyt tehdään kysymyksiä. Onko? Mitä sä kysyt sun ystävältä, jos ystävä on sairas? Mitä? Onko? Onko sulla kuumetta? Tosi hyvä. Onko sulla kuumetta? Okei. Okay. Mm-hmm. Vielä? Onko? Mitä sun täytyy? Kaupassa. Joo. Mitä sä tarvit? Tarvita. Mitä sä tarvit?
mitä sä tarvit kaupasta? Joo. Kaupasta, apteekista. Kyllä. Mitä sä tarvit apteekista? Joo. Apteekista. Jep. Hyvä. Entä onko, Nara, vielä tee lisää kysymyksiä. Onko? Onko sulla tablettia, aspirinia? Joo, lääkettä. Onko sulla lääkettä? Onko sulla lääkettä? Kyllä. Onko sulla lääkettä? Kuume lääkettä. Joo, onko sulla flunssa? Kyllä. Onko sulla flunssa? Okei. Okay. Onko sulla korona? Korona. Onko sulla korona? Joo. Okei. Okay. Onko sulla varata aika? Joo. Onko sulla? Joo. Lääkäris varata. Joo. Onko sulla aika? Aika varattu. Lääkärille. Joo. Onko sulla aika varattu lääkärille? Onko sulla aika lääkärille? Kyllä. Joo. Hyvä. Tarvit apua? Joo. Tarvitko? Tarvitko apua? Apua. Joo. Tarvitko apua? Tosi hyvä. Nyt, Nara, muistatko, mitä sä sanot sun ystävälle, kun ystävä on sairas? Parane pian tai kolme vaihtoehtoa? Kolme. Mitä? Parane pian? Parane pian. Joo. Vain muista. Okei. Okay. Paranemista. Paranemista. Paranemista sulle. Joo. Tai pikaista. Pikaista paranemista. Hyvä, kyllä. Tai pikaista paranemista. Joo. Nämä kolme. Parane pian, paranemista sulle, pikaista paranemista. Kyllä, joo. Ja mitä ystävä vastaa? Mitä ystävä puhuu? Kiitos. Kiitos, kyllä. Kiitos, joo. Paranemista sulle, kiitos. Hyvä, okei. Okay. No mitä sitten, jos sä oot sairas, esimerkiksi, mitä puhut sun miehelle? Hetki pieni, mä kirjoitan. Mitä sä puhut sun miehelle? Mitä sä sanot sun miehelle? Me ole hyvä, menetkö apteekki? Joo. Ja osta lääkettä. Joo. Voitko mennä? Mennä apteekkiin. Joo. Ja osta lääkettä. Joo, ostamaan. Ostamaan. Apteekkiin ostamaan. Joo. Lääkettä. Lääkettä. Joo, esimerkiksi kipulääkettä. Kipu tai kuume. Joo. Kuume lääkettä tai kipu. Jos sulla on joku paikka kipeä, sitten kipu lääkettä. Joo. Kyllä. Esimerkiksi tai no voi ei, mä oon sairas tänään. Mä oon sairas tänään. Mä oon kipeä. Joo. Mä oon kipeä. Sä puhut kipeä. Niin. Joo, kurkku päänsä, kipeä kyllä. Joo. Voitko sä laittaa ruokaa? Joo. Laita ruokaa itse. Itsellesi. Joo. Kyllä. Voitko laittaa ruokaa itsellesi? Antoni. No niin, nyt mun poika siellä nauraa. Voitko laittaa ruokaa itsellesi? Joo. Mä en jaksa. Mä oon kipeä.
Joo. En jaksa. Mä en jaksa. En nuosta. Ei? Ei. Ei. En jaksa. Mä oon kipeä. Kipeä. En jaksa. Mä oon kipeä. Joo. En jaksa. Mm-hmm. Mulla ei ole voimia. Mm-hmm. I don't have strength. Joo. En jaksa. Mä oon kipeä. En jaksa. En jaksa. En jaksa. En jaksa. Joo. No entä sun pomolle? Mitä pomolle, soita pomolle ja sano anteeksi, mä ei voin tänään, mä en voin. Joo. Tänään mene työhön. Joo, en voi tulla. En voi tulla. Tulla. Tänään. Mulla on päänsärky, minä sairaus. Joo, mulla on päänsärkyä ja olen sairas. Kyllä. Anteeksi, mä en voi tulla tänään töihin. Joo, ja kun soitat, tietenkin sä sanot ensin, hei, hei, täällä on, kuka? Täällä on Nara. Joo. Anteeksi, mä oon sairas. Joo. Ja soittaa myös työkaverin. Okei. Okay. Sun työkaverille sä soitat. Kaverille, kyllä. Työkaverille, koska hän tehdä mun sun työtä. Työtä. Sun työtä se tekee, kyllä. Tai hän tekee, se tekee, joo. Hän tekee, se tekee, joo. Sun työtä, kyllä. Okei. Entä sun äidille? Mitä sä puhut? Äiti. Äidille. Joo. Äiti. Moi äiti. Mulla minä sairaus. Joo. Mä oon sairaus. Mä oon sairaus. Tule auttamaan. Joo. Tule auttamaan. Kyllä. Mulla. Joo, minua. Mua. Minua. Minua. Tule auttamaan. Auttamaan minua. Mua. Minua, kyllä. Mua, minua. Miksi? Mm-hmm. Koska auttaa, to help, auttaa, plus ketä? Mitä? Mitä ketä? Joo. Minua. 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 Mua. Mm-hmm. Joo. Auttaa mua. Mm-hmm. Auttamaan mua. Tule auttamaan mua. Kyllä. Mm-hmm. Rakas äiti. Tule auttamaan minua. Joo. Kyllä. No entä sun ystävälle, Nara? Mitä sä sanot ystävälle? Sun ystävälle. Mm-hmm. Ystävälle myös. Joo. Kirjoittaa WhatsAppissa. Okei. Mulla mä sairaus. Mä ei voin tänään tulee. Joo. Mä on sairas. Nara, mä on sairas. Joo. Mä on sairas. Joo. Moi. Moi. Moi, moi. Mä on sairas. Kyllä. Mä tänään menen lääkärille. Joo. Tänään menen lääkärille. Kyllä. Koska me ei voimme tapaa. Joo. Joten tänään menen lääkärille, joten me
Ei voida tavata. Ei voi tavata. Ei voida tavata. Joo. Joten me ei voida tavata tänään. Joo. Meen lääkärille. Menen. Meen lääkärille. Joten me lääkärille, joten me en voida tavata. Voida tavata. Joo. Miksi voida? Tämä on voi. Voi, minä voin, sinä voit, voida. Me voidaan, puhekieltä. Me voidaan mennä esimerkiksi mihin? No vaikka leffan. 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 Tai me ei. Ravintolaan. Ravintolaan, kyllä. Ravintolaan. Tai me ei voida. Me ei voida mennä. Joo. Me ei voida mennä leffaan tai ravintolaan, koska? Ja kauppaan. Kauppaan, joo. Miksi? Koska? Koska mä oon sairas. No niin, kyllä. Koska mä oon sairas. Joo. Hyvä. Tosi hyvä. Kiitos. Ja minä kysyn sinulta uudestaan. Kysyn uudestaan, että mitä sun ystävä sanoo, kun sä oot sairas? Mitä se sanoo? Parane pian. Parane pian. Joo. Paranesta. Paranemista. Paranemista. Pitkä sulle. Sulle. Paranemista sulle ja paranemista pikaista. Pikaista. Joo. Pikaista. Pikainen. Joo, nopea. Nopea. Fast. Pikainen. Fast. Joo. Pikainen. Pikaista paranemista sulle. Pikaista. Kyllä. Joo. Onko vaikea? Nara. Ei. Ei, ei. Joo. Vain, kyllä, vain täytyy muistaa. Täytyy muistaa. Tai kannattaa muistaa. Mä katson tämän video. Kyllä, uudestaan. Sitten sä. Uudestaan ja muistan. Kyllä. Joo, kyllä. Hyvä. Kiitos. No niin, kiitos sinulle. Kiitos Nara. Kiitos. Joo, kiitos Silvia. Ja siinä kaikki. Silvia, kiitoksia. Olen pyörällä. Joo, kiitoksia. No niin, nähdään. Kiitos. Joo. Nähdään. Nähdään.